historian ensimmäinen Uniklubin treenikämpä, minne me nyt ollaan menossa? Joo, tää on niinku se. Tää Pasi voi kertoa enemmän, että täällä on niinku Uniklubin alkutaipaleet niin sanotusti tehty. Joo, itse asiassa täällä niinku opeteltiin vasta soittaan, että tästä mentiin sitä oikeelle reenikämpille, että tää on tämmönen vanha talo, missä niinku... Saatiin ihan... Ei se. Täällä on tunnelmaa. Otan viereille. No onks tää treenikämppä ollut silloin, kun niinku suomalaiset alkanut tuntea jo teidän bändiin? Otis sinu vielä treenannut täällä? Ei, varmaan oltiin vielä... Se oli varmaan silloin vielä bändin nimi. Varmaan 15 vanha silloin. Itse asiassa mä en silloin vielä soittanut orkesterissa, että mä kävin täällä muutamaa soittelemassa sen hyvän ystävän kanssa. Se on oikein roinaa ja muuta, että täällä niinku... Meillä on varastu tilanne. Kyllä te olette viimeksi käynyt täällä teidän vanhalla treenikentällä. Täällä kuvasti jotain muutakin asiaa joskus vuosi sitten varmaan. Et mun aikaa on viimeksi soitettu mitään. Yläasteen aikaa. Esimerkiksi tää huone, täällä oli soittokämppä. Okei, mennään katsomaan miltä nyt näyttää. Se on vähän eri meiningit. Joo, tämähän oli tyhjä siihen aikaan, niin että ei täällä ollut mitään tämmöstä tavaraa. Et siis biljardipöytä oli silloinkin nurkassa. Talvisin tää oli vähän huono, kun piti lämmittää takkaa, että oli lämmin. Niin soitti meillä ehkä huonos, kun tuli pakkanen. No, mutta joutuu soittaa vähän sormet kohneesta täällä. No tavallaan vähän jo. Silloin yritettiin etsiä toisia käppiä ja muuta. Mä vaan hengasin täällä, kun mä tunsin paremmin silloin Pasin isoveljen. Ja sillä takoi, että tää oli enemmän sellainen vähän sellainen kaljottelupiste. Juhlapaikka. Ja oli bileitä ja muuta. Niin tässä on hyvä puoli ilmeisesti ollut, että jos on tullut sotkoon, niin en ole haitanut yhtään ilmaiset. Naapureet ehkä. Niin, aivan. Naapuristahan sun lapsuuden koti, sulla oli nyt matkustelua tähän. Tuolla, miten te olette treenannut, miten konkreettisesti niin kuin ollut soittimessa? No rummut oli yhdessä vaiheessa tuolla kulmassa ja sitten ne siirtyi niin kuin tonne kulmaan. Ja sitten, missä nyt minullakin, mutta päästä rummut oli jossain aina tuolla kulmassa. Ja oli tilaa täällä temmeltä ja sitten muut. Mutta kuka ei asunut tässä talossa samaan aikaan, kun te olette treenannut vai? No itse asiassa mun... Niin täti on asunut tässä. Tai siis mun... Ei itse asiassa mun isän täti on asunut tässä aikanaan, okay. Joo. Että mä oon sen nähnyt joskus ihan pienenä, ei se ihan ole hengissä. Ja siitähän tulee nimikin, sillä sanotaan tätiläksi, että tauo on tätilä. Tai punainen pirtti, kun tää on punainen pirtti. Mikä ne fiilis tulee nyt, kun sä tulet tänne niin monen vuoden jälkeen? No vähän on haikea fiilis, että on ollut tosi vähän erilainen, niin kuin nyt tää. No täällä on hyviä nuoruusaikoja vielä. Tää on ihan hyvä mielikuva. Täällä menee lisäprojekti. Pasin tuleva mopo. Sä pyysit sen 13-vuotiaana, että mä en voida päästä. Ei kun Pasilla on se rehellistä, että niinku Pasin, eikö sun isoveli halunnut aina mopon? Joo. Sä olit tilaa, että mitään mopoa haluat, mä haluan kiittää. Niin, isä, tai mä sanoin, olin kuulemma Samille sanonut mun veljelle, että tota noin, niin, että on isä vähän sekaisin, että se kysyy, että haluan vaan mopo riittyläks, mä että mitä liittoo mun mopo riittyläks. Mä haluan ennemmin kitaran tai kunnon kitaran niinku. Saimme sitten kaipaa sitä. Julisteita saattaa olla seinällä vielä muuta. Sen hetki. Sanoitkin ehkä rajumpaa, jos täältä olisi löytynyt joku Pokas-komppani tai jotain muuta vastaavaa. Tässä on niin kuin se syy, että minkä takia meidän bändi on aina niin hyvässä kunnossa. Niin käydään täällä puhutaan. Täällä aina treenaamassa. Kyllä vai? Mä sanoin, että on varastuna käytetty, niin ei tästä varmaan enempää, ettei täällä ole mitään niin... Lapsuuden tavaroita, polkupyöriä ja... Pasin vanhat kengät. Niin, kyllä varmaan mun vanha lenkkari. Me alettiin tarra tänne ristiin, että oli kova meininki. Tuossa on toi poikien Pasin lapsuudenkodin futiskenttä. Futistadion, niin sanotusti, joo. Tuossa pelattiin aina, silloin pidettiin soittoreenissa vähän niinku taukoa, niin sitten pelattiin jalkapalloa. Samaisella kentällä. Noin oli maali. Joo. Voisiko niinku edellä olla, että pitäisi niinku semmosen
karonkka kesän tai kuvitella, että tulisi tekemään seuraavaa levyä tänne tai tämmöisen vetäytymisen tai... Sehän on aika rehellinen meininki. Se olisi sillä ihan oikeasti, että jos saisi vaan niinku raudattua kaikki talan pelit tänne. Äänittäisi Täpilässä niin sanotusti seuraavan levyn, niin soittu jatkalla ja nyt taas niudiokamat tonne noin. Ja... Voi kaikki bändit tee jossain vaiheessa, että ne vetäytyy just jonnekin korpeen tai niinku lapsille? No siis joo, jotkut bändit on vetää niinku just sellaisen vanhan kartanoin. Joo. Sinne. Ja tossa mun vanha mummollakin itse asiassa tossa vieressä. Siis tää keltainen? Joo, se oli, katsottu. Joo, se oli silloin tota... No, alun perin mä muistan, oliko se harmaista, tuli se on vaalean siniseksi, nyt se on niinku ton värinen. Se on niinku tässä kaikki on lähellä. Sun koti on tossa, sun mummola on tossa ja treenit tässä. Ja... Niin. Ja vaan itsekästä kaikki muut joutunut tulee aina sun kulmille. Varmaan joo. No mulla olisi voi olla tällainen idea tässä, että... Täällä on Viitala Imperiumi sijaitsee näillä. Mm. Näkyy hyvä.